aloituksen tässä rukouksessa. Vanhat saarnamiehet, oliko se nyt Eino Ahonen vai kuka sen se opetti, että minkälaisen pitää kokouksen olla, niin sanoi, siinä pitää olla aloitus, että se aukaisee sen. Et se oli kuin avaimella laittaisi lukkoon, mutta ei saa ruveta pyörittelemään sitä liian kauan. Se pyöräyttäjä tulee sitten myöhemmin, joka on Jani tehty. Mutta Jeesus sanoi itse tällä tavalla siellä Johanneksen evankeliumissa 4. luvussa ja jakeessa 23, että mutta tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kaltaisia rukoilijoita myös Isä tahtoo. Toiset uskoo rukouksen mahdollisuuteen, toiset kokee, että he ovat saaneet rukousvastauksia, ja sitten on myös niitä, jotka pitävät sen niin kuin vähempiarvoisena, sen rukouksen. Ja Jeesus itse sanoi tässä, että tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa. Totiset rukoilijat. Uusi Raamatun käännös sanoo sen, että oikeat rukoilijat. Mutta kyllä niistä välittyy se ajatus, että ollaan tosissaan sitä, mitä tehdään. Ja sanotaan, että Isä tahtoo tällaisia rukoilijoita, jotka rukoilevat hengessä. Eli sellainen ihminen, joka ei ole uskossa, niin hänellä ei ole pyhää henkeä sisimmässään. Hän ei voi rukoilla hengessä. Hänellä se on suusta tuleva vaan tuollainen toisto siinä mielessä, mutta uskova ihminen, hän voi rukoilla pyhässä hengessä, siinä hengessä, jonka hän on saanut silloin, kun hän on uskoon tullut. Ja totuudessa. Mä muistan ainakin itsellä, niin mäkin ennen uskoon tuloa, niin rukoilin ja oli semmoisia vaiheita, että kun oli oikein tiukka tilanne, niin sitä pistettiin, kun ei kukaan nähnyt, niin käsi ristiin ja rukoiltiin, mutta mä en rukoillut ihan totuudessa. Mä tiesin sen, että tuli apua tai ei, niin huomenna elämä jatkuu samaan malliin, eikä ihan on otettu tosissaan sitä ajatusta rukouksesta ja Jumala näki sen ja armossaan auttoi kyllä, mutta minä en itse toiminut totuudessa rehellisesti ja sydämestäni. Sillä Matteuksen evankeliumin 6. luvussa sanotaan, että sinä kun rukoilet, mene kammioosi ja sulje ovesi ja rukoile Isäsi, joka on salassa. Ja sinun Isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Ja kun rukoilet, niin älkää tyhjiä hokeko niin kuin pakanat, jotka luulevat, että heidän monisanaisuutensa tähden kuullaan. Älkää siis olko heidän kaltaisiaan, sillä teidän Isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette, ennen kuin häneltä anottekaan. Mä rukoilen tämän Raamatun kohdan, niin kuin monet meistä varmaan, monet kerrat, se on siellä Isämeren rukousta ennen siellä 6. luvusta Matteuksen evankeliumia. Ja mä oikein havahduin ihan uusia ajatuksia tämän tekstin kanssa. Me saadaan rukoilla taivaallista Isää. Sehän meneekin ihan eri suhteeksi tämä homma, että kun saa Isältä pyytää. Pikkupoikana monia asioita pyysi Isältä ja sitten Isä hentyi ja sitten kun Isä lupasi, niin tiesi, että se on siinä. Isä pitää sanansa. Ja Jumalan sanassa on samalla tavalla, että kun me saamme taivaallista Isää rukoilla, hän suhtautuu meihin vielä paljon suuremmalla rakkaudella kuin näin meidän inhimillinen Isämme. Sanotaan, että sinun Isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinua. Me monta kertaa ajattelemme, ettei meidän rukouksia kuulla eikä niitä huomioida, mutta Jumala näkee, kun hänen omansa kääntyy rukouksessa hänen puoleensa. Ei meidän tarvitse mitään hienoja kaavamaisia rukouksia rukoilla ja ajatella, että se olisi joku semmoinen se tärkeä juttu siinä rukouksessa, vaan se, että kun se tulee sydämestä ja rehellisesti. Mutta toi jännä juttu, että kun tuossa viimeisessä jakeessa luin, niin kun se sanoi, että Isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette ennen kuin häneltä annatte. Oliko se turhaa puhua, kun kerran perillä tiedetään jo, mitä me tarvitaan ja silti käsketään rukoilemaan.
Tämä on, Jumalan systeemi on tämmöinen, että meidän täytyy tunnustaa tarpeemme Jumalalle. Meidän täytyy tunnustaa se, että me ollaan riippuvaisia hänestä ja tulla hänen eteensä tarpeinemme. Ja se vaatii vähän nöyrtymistäkin siinä, että tulee ja rukoilee Isää. Ja Jumala on luvannut ihmeellisesti vastaan. Ja ajatellaan, että me saamme rukoilla Jumalaa, joka salassa näkee ja maksaa. Vielä maksaa siitä, kun me rukoillaan ja vielä täyttää meidän tarpeen. Tämä on valtavalla pohjalla tänäänkin tämä yhteinen rukoushetki siinä, kun saadaan olla taivaallisen Isän edessä ja innostaa toinen toisiamme rukoilemaan ja rukoilla toinen toistemme puolesta, siunata tätä paikkakuntaa, tämän paikkakunnan päättäjiä ja tämän paikkakunnan tulevaisuutta pyytää Herralta, että Jumala olisi armollinen ja tekisi monia hyviä asioita tämän paikkakunnan keskellä ja tulisi tunnetuksi monelle ihmiselle tällä paikkakunnalla. Aamen. Tämän ekumenisen rukousviikon teemana on tämä Herran käsi on voimallinen. Hyvän teeman ovat valinneet, ainakin minun mielestä. En tiedä, minkälaisia nuo ihmiset ovat olleet, jotka tuon valinnan ovat tehneet, mutta sopi hyvin omiin ajatuksiin. Ja oikeastaan päätin joka tapauksessa kysyä vain Jumalalta. Mutta tämä teema koko tälle rukousviikolle jotenkin sopii siihen, mitä olen nyt tässä viime aikoina rukoillut. Ja kävin Ainolassa tässä hiljattain, niin siellä myöskin hieman sivusin tuota samaa aihetta, mistä nyt tänään puhun. Eli käännetään tuonne Jeremian kirja 29 ja 11. Jeremia 29 ja 11. Sillä minä tunnen ajatukseni, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Ne ovat rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Onko tuttu Raamatun kohta? Kelle on ihan ensimmäistä kertaa kuulettu? En uskalla ainakaan myöntää. Kelle tämä on niin semmoinen lempiraamatun? Joillekin on ihan, kenen mielestä tämä on niin todella hyvä Raamatun kohta. Tämä on tosi tunnettu ja tästä on varmaan saanut aika paljon. En ole kaikkia niitä kuunnellut, oikeastaan aika vähän on tästä aiheesta kuullut koskaan saanuttava itse asiassa. Tämä on tosi suosittu Raamatun kohta varmasti teille monille. Valitettavasti tämä on myöskin vähän väärin ymmärretty Raamatun kohta. Tämä on aika paljon myöskin vähän hyväksi käytetty Raamatun kohta. Mitä tarkoitan, niin esimerkiksi sitä, että monesti me tehdään niin, että se on niin kuin minä-lähtöistä. Minä nyt rukoilen tässä Jumala sinua. Vaadin sinua vastaamaan. Ja sitten hyvä on joskus rukoilla sillä tavalla, että se koskettaa ihan omaa elämää, omaa tunnetta ja koskettaa varmasti myös Jumalaa. Mutta joskus tuntuu siltä, että me vähän niin kuin väännetään Jumalan kättä, että tätä mä nyt ihan oikeasti nyt haluan Jumala. Ja oothan säkin sitä mieltä. Oothan säkin sitä mieltä, että tämä on niinku se, mitä sä haluat mulle. Ja sitten me ei tietenkään sitä ehkä ihan aktiivisesti ajatella, että mä yritän laittaa omaa tahtoa, niin nyt Jumalan tahtoa. Ja toivon, että minun unelmani, minun ajatukseni, mitä mä haluan, että hän vastaa nyt tällä hetkellä sinun rukouksiin, niin ei me tarkoituksella todennäköisesti ainakaan laiteta, että ajattelet hänen Jumalan säkin näin. Vaan se vähän tulee niin kuin
salaa, joskus ainakin. Mitä muuta tarkoitan sillä, että on vähän väärinkäytettyä Raamatun kohtaa, niin me joskus tehdään, mä en tiedä susta, mutta mä oon törmännyt joskus semmoiseen ajatteluun, että kaikki Raamatun lupaukset, niin mä voin omistaa niin ja aamen itselleni. Aamen, aamen. Kaikki Raamatun lupaukset on nyt tässä omistettu. Tulee niin kuin mulle kaikki lupaukset. Oletko kuullut joskus? No, yksi esimerkki siitä, milloin kaikki Raamatun lupaukset ei ole tarkoitettu meille, on esimerkiksi Israelin maata koskevia lupauksia. Ei ne suoraan sinulle ole tarkoitettu. Ei semmoisetkaan Raamatun lupaukset, jotka on tarkoitettu vain Messiasta koskeviksi, niin ole sinulle. Tai sitten vähän helpompi tapa ymmärtää tämä sama asia on se, että semmoiset lupaukset, mitkä on tarkoitettu paholaiselle, niin ne ei ole sinulle tarkoitettu. Tulijärvi on tehty paholaista varten, ei sinua varten. Ja sitä lupausta ei ole tehty sinua varten. Tämä on ehkä vähän yksinkertainen. Mutta varmaan ymmärrän, että ei kaikki Raamatun lupaukset ole ihan semmoisena ainakaan sinulle tarkoitettu. Siitä huolimatta, että sanoin näin, niin jotkut Israelia koskevat lupaukset on myös meille pakanakristityille tarkoitettuja. Koska meillä on roomalaiskirjan mukaan, niin varmaan kaikki tunnette osaatte ulkoa roomalaiskirjaa, niin roomalaiskirja 11 sanoo, että meiltä on oksastettu jaloon öljypuu. Ja sitä kautta me ollaan päästy mukaan tähän koko hommaan. Eli tuo lupaus on niin kuin ensisijaisesti tarkoitettu Israelin kansalle. Tuo, minkä luettiin tuosta Jeremia 29.11. Israelin kansalle tehty lupaus. Mutta onneksi Jeesuksen kautta me ollaan päästy mukaan niihin siunauksiin osittain, mitkä koskee myös Israelia. No mitä sitten toi tarkoitti Israelin kansalle? Miksi mä puhun nyt tällaisia asioita tämmöisessä ekumenisessa rukousviikossa? Mä puhun sen takia, koska mä koin, että Jumala haluaa sitä puhuttavan. Se, mitä tuossa luvussa 29 tapahtui aikaisemmin, ja oikeastaan mitä tapahtui 28 ja muutenkin koko Jeremian kirjeessä, niin en aio kaikkia niitä tapahtumia selittää, mutta Juudan kansa oli joutunut pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan. Ja varmaan ainakin osa teistä on lukenut tuo Jeremian kirja tietää, että miksi näin tapahtui. He kääntyi pois Jumalan luota ja palveli epäjumalia. Kaiken näköistä okkultismia oli ja se on edelleenkin aika aiheellinen varoitus tänä päivänä. Että jos me olemme mukana tämmöisessä okkultismissa taikauskossa, niin Jumala on aika kiivas Jumala, että hän haluaa, että me poistamme semmoisen kaiken elämästä. Se oli se ykkössyy, miksi Juudan kansa joutui pakkosiirtolaisuuteen. Mennään pikkasen taaksepäin ennen tuota lukua 29. Luvussa 28, oikeastaan jakeista 2 sanotaan tällä tavalla. Näin sanoo Herra Sebaot, Israelin Jumala. Minä särjen Baabelin kuninkaan ikeeni. Vielä 2 vuotta, niin minä tuon takaisin tähän paikkaan kaikki Herran temppelin esineet, jotka Baabelin kuningas Nebukadnessar otti täältä ja vei Baabeliin. Minä tuon takaisin tähän paikkaan myös Jekonian Joojakimin pojan Juudan kuninkaan. Ja kaikki Juudan pakkosiirtolaiset, jotka joutuivat Baabeliin, sanoi Herra. Sillä minä särjin Baabelin kuninkaan ikeen.
Tämä kuulostaa säkkisentään niin kuin hyvältä profetialta, eikö? Että nyt kun Juuda on sinne pakkosiirtolaisuuteen joutunut, niin nyt he pääsivät pois sieltä. 2 vuotta vielä ja sitten Herra särkee Paavalin kuninkaan ikeen. Tämä on kuitenkin väärän profeetan sanat. Tämä ei ollut Jumalan profeetta, Jumalan sana. Tämä oli väärän profeetta Hananen profetia. Jos miettii tuota vähän aikaa, niin tuohan kuulostaa tosiaan oikein hyvältä. Kyllähän tämä Jumalan tahdon mukaista, että Jumalan kanssa pääsee sinne, missä heidän pitäisikin olla. Ja se temppeli, mikä häväisti ja tuotti, niin nyt voisi eheytyä ja koko kansa eheytyä. Ja voitaisiin aloittaa uudestaan. Hanania toivoi menestystä ja siunausta tämän profetian kautta, mutta se oli väärä profetia. Hän kävi hyvin huonosti vielä kaiken lisäksi. Jeremia lähetti sitten, Jeremia itse oli Juudassa edelleenkin, hän lähetti kirjeen pakkosiirtolaisuudessa oleville juutalaisille. Ja luvusta 29, jakeesta 4, sanotaan tällä tavalla. Näin sanoi Herra Sebaot, Israelin Jumala, kaikille pakkosiirtolaisille, jotka hän on vienyt Jerusalemista pakkosiirtolaisuuteen Baabeliin. Rakentakaa taloja ja asettukaa niihin asumaan. Istuttakaa puutarhoja ja syökää niiden hedelmiä. Ottakaa itselleen vaimot ja siittäkää poikia ja tyttäriä. Ottakaa vaimot myös pojille ja naittakaa tyttärenne. Ja synnyttäkö myös nämä poikia ja tyttäriä. Lisääntykää siellä, älkääkä vähentykö. Tavoitelkaa sen kaupungin parasta, johon minä olen teidät siirtänyt. Ja rukoilkaa sen puolesta Herraa, sillä sen hyvinvointi koituu teidänkin parhaaksenne. Eli ennen tuota jaetta, mikä oli se kuuluisa jae, että tulee se tulevaisuus ja toivo, sanottiin tämmöistä sanaa. Ja ennen tätäkin vielä tuli tämä väärä profeetta Hanania, joka sanoi, että antoi hyvältä kuulostavan lupauksen, että 2 vuotta vielä, niin sitten pääsette vapauteen. Mutta Jumala sanoikin Jeremian kautta, että ei. Nyt kun olette siellä pakkosiirtolaisuudessa, johon minä olen teidät siirtänyt. Ei Paavalin kuningas, ei kukaan muukaan. Johon minä olen teidät Herra, heidän Jumalansa on siirtänyt. Niin teidän pitäisi toimia tällä tavalla. Ruvetkaa ajattelemaan sen kaupungin parasta. Ja jos nyt vähän aikaa muistelette vielä, että mikä se tilanne oli, että juutalaiset, joille Jumala oli antanut lupauksia, temppelin, monia asioita, hyviä asioita, lain, kaikki oli häpäisty. Heitä oli viety noin 1000 kilometrin päähän. Pakana maahan. Ja siellä heidän piti katsella kaikkea sitä pakana touhua, mitä he siellä harjoittivat. Ja piti nyt sitten sen kaupungin parasta ruveta ajattelemaan. Miten tämä voi olla Jumalan tahto? Ehkä papit ja muut profeetat ajattelivat, jotka oli viety Paavaliin. Miten nyt tämä ihmeessä voisi olla Jumalan tahto? Hän sanoikin tällä tavalla, että tavoitelkaa sen kaupungin parasta, johon minä olen teidät siirtänyt. Tästäkin aiheesta voi saada jo itsessään, mutta tämä ei ole semmoinen asia. Mutta yhden asian sanon siitä vain, että jos me uskovaiset kristityt eri seurakunnista ei tämän kaupungin parasta ajatella, niin kuka sitten ajattelee? Jos me emme toimi sen kaupungin parhaaksi, missä me olemme nyt täällä Israelilla, niin kuka tämän kaupungin parasta ajattelee? Ollaan nyt ihan rehellisiä, ihmiset aika itsekkäitä, ne ajattelee omaa parastansa.
mikä koituu sitten kuitenkin muille huonoksi. Sitä kutsutaan riistoksi. No, joka tapauksessa tuo jatkuu. Jumala käski siis heidän etsiä sen kaupungin parasta, mihin heidät oli siirretty. Jakeista 8 jatkuu. Sillä näin sanoi Herra Sebaot, Israelin Jumala, älkää antako profeettojen ja tietäjienne, joita teillä on keskuudessanne, pettää teitä, älkääkä kuunnelko unia, joita he näkevät. Sillä he profetoivat teille valheellisesti minun nimessäni. Minä en ole lähettänyt heitä, sanoo Herra. Näin sanoo Herra, vasta kun ne 70 Baabelin vuotta ovat kuluneet, minä katson teidän puoleeni. Minä toteutan teille antamani hyvän lupauksen ja tuon teidät takaisin tähän paikkaan, sillä minä tunnen teille. Minä tunnen ajatukseni, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Ne ovat rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Vasta kun 70 vuotta on kulunut. Muistakaa se väärä profeetta Hanania lupasi 2 vuotta, te olette se pakkosiirtolaisuudessa ja sitten te pääsette takaisin. Mä en usko hetkeäkään, etteikö Jeremia olisi halunnut toivoa, että se olisi ollut myös Jumalan tahto. Jeremia sanottiin itkeväksi profeetaksi, jolla oli hyvin herättävät sanat, vakavat sanat monesti Israelin kansalle. Hän joutui sanomaan tämmöisen sanan, että 70 vuotta. Ja eli toisin sanoen kaikki ne, lähestulkoon kaikki aikuiset, jotka olivat tuolla pakkosiirtolaisuudessa, niin joutuisivat jäämään siellä, kuolemaan siellä. Kuinka moni täältä on elossa näin, kun 70 vuotta laitetaan tästä? Jos ei täällä nyt ole lapsia mukana, niin mä luulisin, että ei meistä kukaan ole elossa enää. Ehkä jotkut lapset myöskin tuolla pakkosiirtolaisuudessa eivät päässeet enää luvattuun maahan takaisin. Tällaisen yhteyteen Jumala sanoo, että sillä minä tunnen omat ajatukseni, jotka minä teille kohtaan. Toivon sanoman, rauhan sanoman, menestyksen sanoman. Sana menestys kätkeytyy tuohon noihin ajatuksiin. Rauhan, eikä liikestään rauhan, vaan menestyksen, kukoistuksen ajatukset teitä kohtaan. En nyt puhu menestysteologiasta, vaan siitä, että Jumalalla oli hyvät suunnitelmat näitä ihmisiä varten. Mutta se ei tarkoittanut sitä, mitä ne oli ehkä halunnut. Se ei tarkoittanut sitä, että 2 vuotta kuluu, niin ne pääsee, ja siitä 2 vuotta niin on täydessä kukoistukseen vielä paremmassa. Ei. 70 vuotta. Ne joutui kuolemaan siellä Paavalissa. Vanhemmat lapsetkin joutuivat ehkä kuolemaan siellä. Mutta silti se oli kukoistuksen sanoma. Minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan. Eli siis meidän täytyy ehkä uudelleen ajatella, mitkä vois olla ne Jumalan ajatukset silloisia Israelin kansaa kohtaan, Juudan heimoa kohtaan. Mitkä oli ne minkälaista se menestys oli, minkälaista se tulevaisuus ja toivo oli, mitä hän heille lupasi. Nyt kun näitä puhun, niin en tietenkään tarkoita sitä, että nyt sun täytyy miettiä sitä, että kaikista kurjin vaihtoehto on nyt sinulle Jumalan tahto. Ei. Vaan se, mun ajatus tässä on se, että meidän ajatuksemme ei aina ole niitä Jumalan ajatuksia. Hänellä on erilaiset ajatukset monesti kuin meillä. Herra puhuu samoja sanoja kuin sinäkin sanot, mutta hän tarkoittaa niille ehkä eri asioita. Sinun menestyminen
ei välttämättä tarkoita, että sinä voit ensi viikolla ostaa urheiluauton tai jotain muuta. Jollekin voi tarkoittaakin, niin sitä voi sulje. Mutta jos sinä rukoilet Jumalaa ja ajattelet, että koska minä saan vastauksen tähän ja tuohon asiaan, niin joskus voi käydä niin, että Herra sanoo sinulle, että sinä olet juuri sillä paikalla, mihin minä olin sinut asettanut. Mutta en mä halua olla siinä. Tämä tilanne on innoittava ja mä en tykkää siitä. Ja mun työkaverit on ärsyttäviä. Kerta kaikkiaan mä en voi sietää tätä työpaikkaa enää. Mä haluan, että Jumala sä vastaat mulle nyt. 2 vuotta korkeintaan on tässä työpaikassa ja sitten lähden. Jumala voi olla sulle semmoista ajatuksia, että ei, menesty siellä, missä sä olet nyt. Kukoista siellä. Ajattele sen paikan parasta. Ajattele sen yrityksen parasta, missä sä oot nyt. Ajattele niiden ihmisten parasta, jotka koskettaa sun elämää nyt. Ajattele niiden ihmisten kukoistusta ja menestystä. No sitten, miten saada tämä tällainen tulevaisuus ja toivo? Pitääkö siihen tehdä jotain temppuja, että se niin kuin saataisiin? Tähän on vastaus tässä Raamatun kohdassa oikeastaan. Jakeesta 12 jatketaan. Silloin te huudatte minua avuksenne, tulette minun luokseni ja rukoilette minua, ja minä kuulen teitä. Silloin te etsitte minua ja löydätte minut, kun etsitte minua kaikesta sydämestäni. Kaikesta sydämestäni. Herra ei välttämättä anna meille menestystarinoita, joita joku toinen kertoo sinulle. Se ei kuulosta siltä välttämättä toisten korvaan, että tämähän on tämmöinen kiva menestystarina. Ja voi olla, että se ennen kaikkea se ei ole sitä, mitä sä oot itse ajatellut. Voi olla sitäkin tietenkin. En mä nyt voi sulle sitä, etteikö Jumala voisi sinulle puhua ja sä voisit ymmärtää sen. Mutta joskus voi käydä niin, että me ollaan erehdytty siitä, että me itse määrittelemme sen, että mikä on se tulevaisuus, mikä on se toivo, millaiselta se näyttää. Me määritellään helposti se itse ja sitten me kuvitellaan se, että nyt Jumalan täytyy tähän nyt vastata. Ja jos ei vastaa, niin sitten mä oon jotenkin epäonnistunut vastaanottamaan sen tulevaisuuden ja toivon, joka Jumalalla on just minulle tarkoitettu. Ehkä täällä on jotakin ihmisiä, jotka ajattelee, että minulla ei kauheasti ole tulevaisuuden odotuksia. Mä oon lakannut asettamasta niitä. Mä oon pettynyt moniin asioihin. Tai sä ajattelet, että mä oon niin vanha kuule pastori, että mulla ei enää mitään tulevaisuutta ole. Mutta jos sä mietit tätä asiayhteyttä tässä Jeremian kirjassa, niin juuri sinullehan nämä sanat kuuluisi. Koska Juudan kansalle, joka joutui jäämään pakkosiirtolaisuuteen 70 vuodeksi vielä, kirjan kirjoittamisajankohdan jälkeen joutui kokemaan ehkä pienoisia pettymyksiä siinä, minkälainen se tulevaisuus ja toivo näyttää. Jumalalla on sinulle kuitenkin tulevaisuus ja toivo. Mutta yksi asia tuosta vielä tuosta Jumalan suunnitelmat ja meidän suunnitelmat. Jeesuksen yksi Raamatun kohta. Nimittäin Matteus 16.24 sanoo tällä tavalla. Jeesus sanoi opetuslapselleen, jos joku tahtoo kulkea minun perässäni, niin hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen. Mutta se, joka kadottaa elämänsä minun tähteni, löytää sen. Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta saisi sielulleen vahingon? Tai mitä ihminen voi antaa sielunsa lunnaiksi,
sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa enkelinsä kanssa ja silloin hän maksaa kullekin tämän tekojen mukaan. Herra haluaisi ehkä, että me emme etsisi hänen siunauksia, hänen suunnitelmaansa, vaan häntä itseänsä. Sillä tuossa jakeessa 13 sanottiin, että te löydätte nyt, kun te etsitte minua kaikesta sydämestä. Mä haastaisinkin meitä tänään, että ootko sinä toteuttanut tätä. Mä haastan myös tietenkin itseäni. Olenko minä toteuttanut tätä? Pitäisikö minun miettiä uudestaan, että no, olenko minä ottanut sen Jeesuksen ristiin ja seurannut häntä? Silloin sillä ei ehkä ole niin väliä, että tai se rukousaiheet voi muuttua siitä, mitä minä Herralta pyydän. Ja jos minä todella etsin häntä, enkä vain sitä, mitä minä haluaisin, että hän antaisi minulle. Jos minä etsisin häntä, itseään, Herraa, sen sijaan, että etsin aina jotain siunausta, aina jotain rukousvastausta, tai edes johdatusta, vaikka on hyviä asioita, niitä voi rukoilla ja niitä tuleekin rukoilla. Mutta jos me etsisimme häntä, niin voisiko olla niin, että osa rukousvastauksista tulisi vähän niin kuin itsestään siinä matkan varrella Herran kanssa. Osa rukousvastauksista varmasti voisi tulla ihan ikään kuin itsestään. Me huomattaisiin vaan, että niin, nyt tämmöiselle paikallekin nyt Herran johdattaminen. Näitä asioita on tapahtunut. En ajatellut, että olisi näin kannattanut tehdä kyllä, mutta koska Herran kanssa tuli tämmöinen polku kuljettua, niin se näytti hullulta, mutta oli parempi vaihtoehto. Eli Herralla on hyvät suunnitelmat sinun elämää varten, mutta ne eivät näytä siltä, mitä sinä olet ehkä ajatellut. Kiitos Jeesus siitä, että sulla on hyvät suunnitelmat niille ihmisille varsinkin, jotka ajattelee, että toivo on mennyt. Minulla ei ole tulevaisuutta. Herra, sä haluat koskettaa etenkin sellaisia ihmisiä, jotka on tulleet ehkä tähänkin tilaisuuteen ja ajattelee, että tullaanpa nyt tänne taas. En tiedä, mitä täältä tulin hakemaan, mutta jotain. Jotenkin kosketa, Herra, tällaisia ihmisiä, jotka ovat itse painaneet itsensä alemmaksi. Joiden tilanne ehkä näyttää toivottomalta ja kurjalta. Johon sinä haluat puhua toivon sanomaa ja tulevaisuuden sanomaa. Herra, auta meitä, että me emme ainoastaan keskityttäisi siihen, että miten asiat voisi muuttua paremmaksi, vaan auta meitä tulemaan sellaisiksi sinun seuraajiksi, jotka kiellämme itsemme ja Herra, seuraamme sinua niin, että meistä tulee niitä, jotka muuttaa tätä paikkakuntaa. Jotka muuttaa meidän ympärillä eläviä ihmisiä ja niitä olosuhteita sinun voimallasi. Kiitos Herra siitä, että sinun tulee voima kaikkeen tähän. Jeesuksen nimessä.